Kunhan toi kero tosta rauhoittuis, niin voitais aloitella spiikki. Ollaan tultu Kuusinkin joelle. Artulla onkin vähän useamman kerran kokemus täältä, mutta mulle ensimmäinen kerta. Maisemien puolesta, mitä kerettiin tässä illalla kattoa, niin ihan mahtavan näköiset maisemat on täällä. Tosi hieno jokimaisema, upeeta metsää. Jos pitäisi mun sellaista sielunmaisemaa maalailla, niin aika lähellä ollaan sitä. Kyllähän tää on tosi hienon näköistä maisemaa tosiaan itärajalla. Itärajalla on ja tämmöstä vanhaa mettää ympärillä, niin mikäs täällä on ollessa? Ja jos joku ihmettelee, mitä taustalla kuuluu, niin se on Artun koira, jolla on vissiin aika kova into jo päästä kalahommiin. Mutta me aloitellaan kalahommat vasta huomenna. Tai tänä iltana varmaan ehkä käydä. Saataan käydä heittämässä joku heitto, mutta periaatteessa aloitellaan huomenna. Ja minkälainen on meidän suunnitelma tälle retkelle? No otetaan vähän tämmönen rennomman puoleinen eräreissu tällä kertaa, ettei niin hirveesti tuu vaeltelua, mitä nyt tuolla jokivarressa kalapaikkojen vaihteluun. Ja kalastellaan pääasiassa harjusta, mutta sit varmaan illalla ja yöllä voidaan muutama heitto käydä koittamassa niitä kuuluisia Kuusingin taimenia. Joo, niitä ei välttämättä tai todennäköisesti sitä ei paljon kuvailla, koska se on aika pimeätä touhua ja noin kirjaimellisesti. Niin... Joo, kyllä se on niin kuin kaikessa mittapuussa niin aika hämärää hommaa. Mutta... Ja yritetään saada ruokaharria, että päästään vähän päästä sitäkin nautiskelemaan, mutta siltä varalta, että jäädään ihan ilman, niin otit peuraa. Itse ammut tuo peuraa meille ruoaksi tähän ensimmäiselle illalle. Joo, valkohäntä peuran sisäfilettä ja ulkofilettä, pienet palaset, viimeiset pakkasesta oikeastaan. Eiköhän me näillä päästä ihan täysin mahoin nukkumaan. Joo, tällä me pärjätään tarvittaessa koko viikonloppuna. Joo, kyllä varmasti. Viime vuonna toteutin pitkäaikaisen haaveen tehdä sarjan kalaretkiä vaihtuvien vieraiden kanssa Etelän kansallispuistoista aina pohjoisen tunturivesille saakka. Villiä suunnitelmaani lähtivät mahdollistamaan viehe- ja varustepuolesta huolehtivat Rapala ja Finlandia Uistin, Suomen vapaa-ajan kalastajat, jolta kuullaan jokaisessa jaksossa teemaan liittyvä tietoisku, sekä Lapland Hotels, joka palvelee vaeltajia ja kalastajia ympäri Pohjois-Suomea. Näistä kalaretkistä syntyi Villi ja Vapa-sarja. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Aika kolea yö oli meillä. Riippumatta se ainakin oli pikkasen vilposa nukkuu, mutta nyt on aamupekoneiden jälkeen suunta kohti jokea ja kohti harjuksia. 3-5 on alamitta ja meillä on susitarvikkeet mukana, että ainakin joku ruokakala olisi hyvä saada joko tänään tai viimeistään huomenna. Toivotaan, että onnistuu. Mitähän ei tietenkään pysty takaamaan, mutta yrittänyt tai laiteta. No niin, lähdetään kalastelemaan tuosta tuommoisia
vähän hitaampia virtoja, missä harjukset yleensä tykkää olla tommosia kiventakuspeilejä, ja tuossa on yläpuolella tommosia muutamia mukavia pieniä sivuvirtoja, niin niitten noita alaosia, ja lähdetään kattoon, löytyisikö sieltä jotakin kaloja meille illan nuotiolla paistettavaksi. Pikkuharis. No, se oli alamitta. Ei vielä meidän susikala. Ei ollut vielä, mutta jospa tässä semmonenkin olisi. Vähän hankala vaan tuolta syvästä pyytää. Pientä kalaa aina sieltä täältä. Vielä mitallinen uupuu, mutta hienoa paikkaa päästään kalastelemaan. Ja ei ole toistaiseksi kohdattu vielä yhtään kalastajaa tänään, että aika rauhassa saadaan näitä paikkoja ja ronkkia. Jotkut viisaammat on sanonut, että noi kosket on harjusten lastentarhoja ja isot on täällä suvannossa. Tässä vähän ronkitaan tätä loivempaakin virtaa välillä. Tässä vaiheessa täytyy kertoa, että tällä reissulla tai oikeastaan sen jälkeen sattui se videokuvaajan pahin painajainen. Suuntasin nimittäin tältä reissulta heti seuraavalle kuvausretkelle ja huolimattomuuttani ja kiireessä ilmeisesti unohdin siirtää GoPron videot koneelle ennen kuin tyhjensin kortin seuraavaa reissua varten. Huomasin tämän vasta kun palasin kotiin. Onneksi olin kuvannut runsaasti muillakin kameroilla ja videon sai hyvin kasattua kokoon näinkin, vaikka tarina tiivistyykin reilusti monen vain GoProlle tallentuneen kalatilanteen jäädessä pois. Pikkasen hankalalta näytti ruokakalojen suhteen, mutta sieltä sitten allekirjoittaneille pari onnenkantamoista ja saadaan ainakin jotain susin väliin, ei pelkkää porkkanaa ja kurkkaa. Kannatti pysähtyä palomatkalle vielä heittämään. Kyllä se vaan kannatti, ettei toi Oskari päässyt ihan täysin nöyryyttämään meikäläistä, että sain mäkin tonne susin täytteeksi jotain omaakin kalaa laittaa. Mutta kyllä se vaan valitettavasti taitaa se alle 40 senttiä jäädä kuitenkin, että kyllä se meikäläinen taitaa ne susit laitella kuitenkin tänä iltana. Susi valmistuu, vaikka ehti näyttää jo vähän pahalta. Nimittäin tuossa oltiin kalaa paistelemassa, riisit oli keitetty lähes täydelliseksi ja
Kaikki näytti hyvältä, kaiken piti olla valmiina, mutta siinä vaiheessa huomattiin, että levärullat on jäänyt kauppaan. Joo, näin pääsi käymään ja sitten ruvettiin vähän kikkailemaan ja soveltamaan, että miten pystyy noita makirullia rullaamaan ilman sitä merilevää. Ja kyllä niistä ainakin toistaiseksi niin näyttää, että ihan hyviä tuli. Katsotaan sitten, miltä ne näyttää leikkaamisen jälkeen. Arttuhan meinasi siinä vaiheessa, kun huomattiin, että levarulat puuttuu, niin se oli autoa starttaamassa ja katteli rukan salen aukiolle aikoja. Ja mun piti vyöstä napata kiinni, ettei mies lähde matkaan. Joo, mutta kyllä me näköjään tästä selvittiin ihan toistaiseksi ainakin kuivin nahoin näinkin. Näyttää ainakin hyvältä. Ja pysyy hyvin rullat kasassa näinkin. Kyllä. Haluuko keittiömestari itse kertoa, että mitä meidän tarjottimelta löytyy? No siinä on nyt vähän tuommoista vaillinaista sushia, mutta niissä on sisällä kurkkua ja paistettua harjusta ja muutamassa taitaa olla vähän paprikaakin ja sitten on tuommoisia nigiri-tyypin sushia, missä on vähän paistettua harjusta päällä. Makuhan on hyvä. Koostumuksessa voi olla haastetta siinä, että saadaan suuhun asti ehjänä, mutta maku on hyvä. No hyvä. Pitäisiköhän tässä ruveta itse kunkin syömään pikkuhiljaa. Ei muuta kuin käy kiinni. Alun perin meillä oli ajatuksena, että jos virtaa riittäisi, niin suuntaisimme iltahämärässä vielä takaisin jokivarteen kokeilemaan sitä Kuusingin mystistä taimenta. Onnenkantamoinenhan se olisi, sillä tiettävästi työtunteja sai tehdä reilusti kalan eteen ja silti sai olla ikionnellinen, jos sellaisen joskus siiman päähän sai. Päivän ajan hiljaisena pysyneelle joelle saapuikin illan suussa muutama kalastaja hopean kiilto silmissään. Kalatarinoita nuotiolla vaihtaessa vierähti lopulta pitkälle iltaan ja päätettiin Artun kanssa jättää taimenen onkiminen tällä kertaa muille ja jatkaa aamulla harjuksen narraamista. Tämänkertainen lyhyt tietoisku koskee kahlaamista. Peräkalastaessa ja koskikalastaessa yleensä kahlataan joessa paljon siellä ottipaikkojen perässä. Liittyykö siihen kahlaamiseen jotain sellaisia rajoitteita tai muita seikkoja, mitä tulisi ottaa huomioon? Kaikkien kalastajien kannattaa muistaa, että lohet ja muut lohikalat käy syksyisin koskialueella, soraikoissa ja pienkivialueilla kutemassa. Niin näillä alueilla ei tulisi kahlata syksystä alkukesään välisellä ajalla. Monilla koskilla tämmöinen on ihan säännöstössäkin, että siellä kahlaaminen on kielletty, mutta missä näin ei ole, niin jokainen voi tehdä oman osansa ja välttää tällaista toimintaa, niin ei pääse sitten lohikalojen mädit ja pienpoikaset vahingoittumaan. Nyt on pikkasen jokimaisema muuttunut. Ollaan kuitenkin edelleen Kuusinkijoella, mutta otettiin pieni siirtymä autolla ja saatiin vähän uutta maisemaa tälle päivälle. Tämän päivän kalastelusessio jää vähän lyhyemmäksi. Tässä 2-3 tuntia. Miten nyt fiilistä on, niin kerrotaan kalastella ja sitten lähdetään ajelemaan kotiin päin. Mutta katsotaan vielä, jos tässä harria tavoitettaisiin. Mitä maestro laittaa siimun päähän? Tuommoista ihan perus pientä orange stag nymfiä on ollut aika tehokas niin harjukselle kuin muillekin kaloille. We'll be right back.
sieltä nappas tämän päivän mittapuulla ihan hyvä harjus. Ota vaan. Mulle maistuu kyllä. Se oli vielä puoliksi hapissa. Ei kannata lähteä, jos meinaa kalaa ottaa ruuaksi, niin ei kannata lähteä pelleilemään elävän kalan kanssa koskiparissa. Näitä sattuu joskus. No mut se lähti nätisti takas. Ei olla onneksi kalan varassa, me ollaan tästä kaupan kautta lähdössä kotiin. Kyllä. Joo, ihan nätti kala oli se varmaan 3,7-3,8. Joo. Vähän isompi kuitenkin kuin edelliset tämän päivän. Hei, mulla on uusi kala kiinni. Onko? Nyt ei oo niin iso. On piti. Sanoit, että sä sait ton nauhan. Sain. Onneksi en laittanut pois. Otetaan takaisin se, mikä äsken menetettiin. Mutta onks se voi olla vähän siinä ja tässä. Se voi olla taas se 3,4. Joo. On ne virkeitä kavereita. Joo, tää antoi väärän kuvan tästä. Ei olla kuitenkaan ihan tällä sykkeellä saatu tästä kaloja nyt. Ei. Sattu vaan semmonen kohta, että napsa. Joo, yllättävän kovassa virrassa on näköjään vähän parempia harjuksia. Että ollaan kalastettu selkeästi liian mietoa virtaa kuitenkin. No ei tarvi välttämättä näyttää kameran. On se mittakala. On se. No, siitä korvaava. Päästettiin se isompi. Hyvä, kun heittää tällain polviltaan tästä. Ja uuden heito tommoseen, että no heitetään nyt. Sieltä se vaan otti. Saimme lopulta sen karvaavaille pitallisen ja pari pientä taimenta. Taitaa olla sun kalastuskiintiö täynnä. Se pikkuhiljaa alkaa olemaan. Me nukuttiin äsken kerran kanssa tuossa päiväunet. Kään tästä pikkuhiljaa rupee joutanemaan kotiakkoon. Olipa mukava ainakin tähän itselleni tähän reissujen väliin viettää tämmönen vähän lepposampi kalareissu. Ei kauhealla kiireellä sinkoitu paikassa toiseen, mutta löydettiin kuitenkin semmosia muutamia ihan hyviä kalojakin. Ja kivassa maisemassa päästiin kalastamaan. Ketään muuta kalastajia ei päiväsaikaa tavata. Illalla tuli jotain taimenheittäjiä. Joo, illalla oli muutamia taimenmiehiä, mutta ei niitä käynyt kuitenkaan ihan liikaa. Että sinne olisi sekaan mahtunut, jos olisi vaan jaksanut. Kyllähän tämän reissun niinku agendana oli hyvät eväät ja semmoinen vähän rennompi meininki. Ja eikä tainnut olla kellotkaan juurikaan soittamassa aamulla herätyksiä varten, niin otettiin vähän lomailun kannaltakin välillä tätä hommaa. Ja jos jotain olisi jäänyt kaipaamaan, niin olisi ollut kiva nähdä, että harjukset olisi noissa suvannoissa ruvunut pintamaan. Olisi ollut mahtava heittää illalla pintavaa kalaa, mutta jääkö se sitten seuraavaan kerran? Joo, jostain syystä ne ei oikein ollut pinta-aktiivisia. Täällä on viime aikoina vähän vesi päässyt nousemaan, niin olisiko sitten se vaikuttanut siihen. Jospa ensi kerralla sitten vähän pääsis pinnastakin pyytämään. Kiitos jakson katsomisesta. Jätäthän peukkua ja kommenttia, mikäli viihdyit meidän matkassa. Ja muistutuksena vielä, että sarjassa nähtäviä viehe- ja varustevinkkejä on koottu sivulle vapaalajalla.fi/villiavapa. Erityiskiitos jakson vieraalle Artulle. Käypä ottamassa eränkävijän elämää somet seurantaan. Kauden päätösjakso on tulossa vielä tälle vuodelle, mutta ajankohta selviää myöhemmin.